Moi, mun nimi on Sanni. Mä oon onnistunut tekemään elämäntapamuutoksen nutraamalla. Ja jos sä haluat kuulla, miten mä siinä onnistuin, tuu mukaan, mä kerron. Tärkeintä on päätös. Mä aloitin nutraamisen siitä syystä, että mä oon aina ihaillut niitä mahtavia menestystarinoita, mitä mä oon nähnyt telkkarissa ja lehdissä ja joka paikassa. Ja mä otin ne oikeastaan päähän sitten loppujen lopuksi, että miksi minä en voisi olla yksi semmoinen menestyjä. Nutraamisen valitsi sitten sen takia, että se oli nopea tapa, motivaatio pysyi yllä, kun sai äkkiä niitä kiloja pois sitten siitä vaalta. Ja se kaikista isoin steppi siinä oli vaan päättää se, että pystyy siihen ja uskoa siihen itteensä. No, ensimmäisen ketoosin mä huomasin siitä, että nälkä oli täysin pois ja yhtäkkiä mä olin siivonnut koko talon ja mulla oli aivan yli-ihminen olo suurin piirtein, että mulla oli semmoinen supernaisen viitta harteilla. Ja nälkä oli tosiaan kokonaan pois, että ei sitä ruokaa sitten sen jälkeen kyllä kauheasti ajatellut. 3 päivää oli sillain ensimmäisenä siinä VLCD:llä, että silloin oli nälän tunnetta vähän, mutta sekin sitten siirtyi taas sillä piirtelyllä erittäinkin pitkälle, mutta 4. päivänä sitten tuli semmoinen aha-elämys, että tuntui, että olisin löytänyt jonkun sellaisen laihdutusreseptin yhtäkkiä. Mä aloitin nutraamisen 2 startnao-paketilla ja niistä kehotettiin syömään 6 kertaa päivässä, mikä mun mielestä oli aivan älytön idea, että 2 tunnin välein pitäisi olla syömässä, eli mä söisin periaatteessa enemmän, mitä silloin aikaisemmin olin syönyt, mutta nyt se on täysin järkevää, koska 2 tunnin välein kun syö, niin pysyy verensokeritasot tasaisena ja sen lisäksi ei tule ahmittua niin paljon sitten yhdellä kertaa, että ne annoskoot on sitten paljon järkevämpiä. No, miten tämä Sannin nutraamisen nämä tulokset ovat vaikuttaneet teidän parisuhteeseen? Tämä on varmaan vähän semmoinen 18 vastaus. Oota. Ei taivas. Elämä on paljon vauhikkaampaa ja iloisempaa. Ja touhutaan yhdessä enemmän, että se ei ole semmoista sohvalla lösöttämistä, vaan koko ajan on jotakin touhuttavaa ja mennään ja tullaan. Energiaa siinä touhussa. Monet näkee sen haasteellisena, että miten pystyy nutratessa kokkaamaan ruokaa perheelle ja ei itse pysty kuitenkaan syömään niitä samoja ruokia. Niin ei se itse asiassa, kun se päätös on tehty, niin ei se ole niin kummallista. Mä oikeastaan nautin tosi paljon siitä, että mä pystyn tekemään perheelle kaikkia ihania ruokia. Itse asiassa perhekin alkoi syömään enemmän vihanneksia siinä vaiheessa, kun mä siirryin nutraamaan. Ja silloin kun mä oon osanutrannut, niin mä oon syönyt paljon järkevämmän kokoisia annoksia. Ja mä oon itse asiassa luopunut sitä ajatuksesta, että lasten pitäisi syödä lautaset tyhjäksi. Että kyllä lapsikin oppii tuntemaan sen kylläisyyden tunteen ja sitä olisi hyvä kuunnella sitten niitäkin. No, VLCD:llä ensimmäistä kertaa ollessani muutaman päivän jälkeen tuli semmoinen aika etova olo sitten siihen, että koko ajan piti jotakin nestemäistä olla syömässä ja oli pelkästään pirtelöitä ja sitten niitä keittoja, niin sitten mä vaan totesin itselle, että no älä sitten tee siitä niin nestemäistä. Ja sitten mulla lähti ajatus sitten, että mä alkoin tekemään keittoaineksista, siitä VLCD-keitosta sitten semmoista taikinamaisempaa ja mä tein pyöryköitä ja sitten tein kasvispihvejä aivan sen VLCDn sallimissa rajoissa. Nyt on marssijärjestys muuttunut sitten sillain, että mä aamuisin pian yleensä huolen siitä, että mä saatan itse äkkiä ottaa sen nutrilespirtelön ennen kuin alan tekemään muulle perheelle ruokaa tai päivällisaikaan esimerkiksi, niin mulla ei tule itsellä sitä, että mä alkaisin syömään sitten siinä vaiheessa, kun teen sitä ruokaa. Mä en halua syödä mitään ylimääräistä sen takia, että kun mulla sattuu olemaan nälkä. Nutrilet on mulle älyttömän kätevä keino päivän aikana, että mä tiedän, että mä saan vaan sen tarvittavat ne kivennäisaineet ja vitamiinit ja sen energian, mitä mä sillä hetkellä tarvin. Ja mä pystyn sen syömään, eikä tule sitten katumisia siitä, että mä oon saattanut alkaa hotkimaan jotakin vaan pelkästään sen takia, että mä en ole huomannut syödä tarpeeksi ajoissa. Joka kerta on vaan aivan ihana saada niitä kommentteja ja tarinoita sinne blogiin, miten jotkut ihmiset kirjoittaa, että ne on aloittanut laihduttamisen tai nutraamisen niiden pelkästään mun tekstien perusteella. Ja varmasti monikaan ei ymmärrä sitä, minkälaisen matkan ne on mun kanssa kulkenut siitä ihan alusta lähtien. Ja mä oon äärettömän kiitollinen siitä, että sinne on ihmiset pystynyt puottamaan useita kymmeniäkin kiloja. Ja ne kaikki viestit aina on lämmittänyt sydäntä ja sattumoisin ne on monestikin tullut just semmoisiin hankaliin kohtiin, että itsellä on vähän semmoinen olo ollut, että kannattaako sitä jatkaakaan. Mä haluaisin todella paljon kiittää kaikkia mun lukijoita ja kaikkia, jotka tässä on matkan varrella nyt ollut ja
toiminut vertaistukena varmaan moni tiedostamattaan, mutta sydämen pohjasta kiitos siitä, että olette kulkenut mun rinnalla tätä matkaa. Ja mä toivon, että mun blogista paistaa läpi se asia, että mä haluan todellakin auttaa muitakin ihmisiä tekemään tämmöisen elämäntapamuutoksen. Musta tuntui monesti, että mulle tuotiin oikein kultaisella tarjottimella niitä pieniä kiusauksia siihen nenän eteen, mutta sitten mä päätin loppujen lopuksi kuitenkin sen, että sain pääkopan kanssa käytyä sen ajatuksen sitten läpi, että se on minä, joka menee nukkumaan sen mun kroppani kanssa ja minä, joka siitä kropasta aamulla herään. Ja se on tavallaan sitä mielen vahvuuden jumppaamista ja itsensä tutustumista kaikista eniten. Omat tavat pitää vaan kartoittaa. Silloin aikoinaan, kun asetin itselle niitä tavoitteita, niin mä laitoin ne oikeastaan tahallaan niin korkealle, että mä itse edes uskonut, että mä ikinä pystyn niitä tavoittamaan. Ja nyt sitten, kun on tavoittanut jopa sen unelman, minkä asetti aivan korkeimmalle, niin nyt sitä ihmettelee sitten, että miten sitä onkaan voinut itseensä luottaa niin vähän ja oman mielenvoimaan ja vahvuuteen. Ja nyt mä pyrin kyllä siihen, että mulla kulkisi unelmat aina askeleen edellä mun omaa menoa. Ja tässä on se seuraava unelma. Mun pitää oikeasti varmaan mahtoikin tähän joskus sitten. Silloin kun aloitti urheilemaan ihan lajuttamisen alkumetreillä, niin silloin oli sykevyö joka paikassa mukana, että jopa kun lähti käymään kauppareissulla tai kärryttelemässä lasten kanssa, niin sitten oli hirveän mukava nähdä se kalorinkulutus siinä ja siitä sai sitä lisäpotkua, mutta nykyään sitten se liikunta on jo niin paljon arjessa mukana, että ei sitä sykevyötä joka paikkaan ei missään nimessä laittamaan päälle ja tietää, että ne kalorimäärät, mitä kuluttaa päivän aikana, niin ne yksinkertaisesti menee vaan yli sen sitten, että mitä tulee syötyä. Niin se on vaan siitä rakkaudesta urheiluun nykyään, eikä siitä, että haluaisi välttämättä nähdä sen niin kuin laihdutuskeinona. Et liikkuminen 20 kiloa kevyempänä on pikkasen helpompaa kuin aikaisemmin. Mun mielestä liikunta on paras palkinto, mitä voi itselleen antaa. Siinä on rakkautta itseään kohtaan ja rakkautta läheisiä kohtaan ja se takaa sulle varmasti vuosikausia enemmän elinaikaa. Aina ylipainoisena mä ajattelin, että mä en edes tähtää sinne urheilupuolelle ja pidin sen ihan itsestäänselvyytenä, että minä en sinne kuulukaan ylipainon takia, mutta sitten yhtäkkiä kun alkoi laihtumaan, niin sitä ymmärsi, että hyvänen aika, että tämähän on semmoista, mistä mä tykkään ja mitä mä kauheasti haluan tehdä. Ja mä soitinkin vielä sinne kouluun, että onkohan mä liian ylipainoinen tämmöiseen personal trainer koulutukseen sitten, niin ei se niin ollutkaan. Kyllähän hyvänen aika, vaikka minkä kokoinen ihminen voi toimia personal trainerina. Kouluttautuminen liikunta-alalle vaan vahvisti sitä mun rakkautta urheiluun, mutta kaikilla näyttää olevan sitten merkityksen muillekin tavoilla, että nyt mä pääsen sitten coachaamaan muita ja auttamaan heitä onnistumaan. Nyt mä oon Suomi Nutra 2014 coachi ja mun tehtävänä on auttaa sinua onnistumaan. Tuu mukaan!